Okei, joo, mä tiedän, että business on ollut vähän hidasta lähiaikoina, siis se ei ole kenenkään syytä. Okei, mä en mainitse yhtään nimiä täällä. Moksi, onko kellään yhtään ideaa, että miten me voidaan nostaa meidän bisnestä uudestaan? Miten ois autopesula? Tämä on helvettimilli, ketään ei kiinnosta täällä autojen puhtaus. Entä mä mainostaulu? Meillä ei ole varaa mainostauluun, herra. Hyödyllistä, Moksi. Onneksi olet tällä hetkellä huoneessa. Oletteko te unohtanut, että mitä me palvellaan? Ne oli hyviä aikoja. Mä en tarvitse muistutusta, herra, koska käytit suurimman osa meidän palkoista vastenmieliseen mainokseen viime viikolla, jonka sen jälkeen päätit pistää pyörimään 3 tunniksi kanavalle, jota kukaan ei katso. Hei, anteeksi. Mikä on vastenmielistä pikkuhausta luvusta, okei? Se on paras tapa hämmentää katsoja, kun mainostajat sylkee hevon paskaa. Ihmiset rakastaa musikaaleja, herra. Totta, Marsmili. Ja me vähän niinku tehdään musikaalia. Aiotko muskata mun musikaaliteatteriohjelmat niin kuin isäni? Herra, Koska tällä hetkellä mä näen mun isän paskapuheet mulle, kun se tuhoaa mun unelmat, jota mä voisin ikinä olla sisältäpäin. Aiotko murskata hänen unelmansa, Moksi? Häh? Luulin, että tunnen sut. Miten sä kehtaat, Moksi, sen jälkeen kun mä tein susta kuukauden työntekijän? Okei, herra. Olen pahoillani, mutta mainoslaulu ei ole vertailun kelpoinen musikaaliselle teatterille. Kukaan ei oikeesti tykkää sitä lorusta. Mä tykkäsin siitä. Älä ole samaa mieltä hänen kanssaan edessäni. Hei, mä oon Blitz ja O on hiljainen ja minä olen MPn perustaja. Oletko kanssa paska, joka joutui helvettiin omista teoistaan, vai oletko viaton sielu, joka sai kyrpää toiselta? Sen jälkeen, kun rakastavaisesti tapoi mun vaimo, koska hän pani postimiestä! Voit kuvitella yllätykseni joutuessani tänne sen jälkeen, kun Helsingin herra tappoi minut. Voisinpa antaa turpia sille hölkkeelle, joka näki, kun piilotin ruumiin! No sinun onneksesi meidän yhtiön erikoisesta pääsystä elävään maailmaan. Voimme ottaa sinua tekemällä sinun jälkeen jääneet asiat, tappamalla kenet vaan, joka kusi sun muroihin, kun sä olit elossa. Kun haluat jonkun pois, etkä muuta ota pois, apun soita meidän murhapalveluun. Räjäytys tai myrkytys, se oli itse murhan syy, apun soita meidän murhapalveluun. Me hyvin hommat hoidellaan, suoran helvetistä tullaan. Me kumppanisi murhataan ja kun kaupan päälle saat, tää on meidän murhaajapalvelu. Tohtori, hän ei vastaa. Lisää vettä heti! Se ei tehnyt mitään! Hitto, en oo menettämässä toista. Irti! No perkele, se oikeesti toimii. Hän näyttää olevan kunnossaan, mutta hän tarvitsee leikkaukseen. Mitä vakuutusta te friikit käytätte? Mikä vittu on vakuutus? Lapset ilmaiseks! Mä haluaisin sanoa, että tuo tapahtuma oli Lunan vika. Raportoijan pitäisi antaa meille oikean infon kohteesta. Se on simppeliä. Istu mun alle, Moksi. Sinä istut ja se mun... Tee sun työs! Hei, me ei liiata meidän munauksia Luunaan, okei? Hän ei tehnyt mitään väärää. Oot sä tosissas, pomo? Hän on paska! Halo, MP? Mua puukotettiin soita Moksille. Hyvää adoptiovuosipäivää, Luni. Mä hankin sulle vähän jotain. Onko se aika kuppaan? Ai. No sit mä en haluu sitä! Anteeksi, ne oli ihan häkkei. Voi vittu. Anteeksi, lähetitkö just mulle mainoksen painon pudotukselle? En. Miksi kukaan lähettäis mulle tällaisen? Come on. Sä tiedät kyllä. Kuka ikinä jättikään ne avokadosaattinsa jääkaappiin? No, mä otan sen, koska mulla jäätää darra. Miksi sä joisit työiltana? Alkarapulassa tästä aamusta, idiootti. Eiks toi oo mun lounas? Arvatkaa mitä? Mä en kestä pahanpitolla! Yhtään! Leet, se pikkuprinssi haluu puhua sulle. Kuulemma jotain tärkeetäkin. Kuulostaa hieman kiimaselta. Voi saatana, se oli vaan yksi kerta. Jos mä en ois pannut sitä etuoikeutettua hinttiä, kellään meistä ei ois pääsyä elävän maailmaan. Se mitä? Sain kirjan, sain tän saatanan painavan kirjan. Oi voi vittu!
Sori, mä nussin sun miestäs. Mä kuulin sut jo! Joten, mitä sä haluaisit tällä kertaa, Stolas? Maapallolla on politiikko, joka tuottaa minulle ongelmia. Se väittää ihmisille, että ilmaston lämpeneminen olisi olemassa. Eikö se oo? No, kyllä, mutta enemmän ihmisiä kuolee, jos mitään ei tehdä asialle. Ja täällä tulee yksinäistä. Joo, kuulostaa reilulta. Sä tiedät, mitä tapahtuu, kun on yksinäinen blitsi. No voi vittu. Kun on yksinäinen, minusta tulee nälkäinen. Ja kun on nälkäinen, mä haluan tukehtua sun punaiseen pään. Kaiken, ja nuolen kaiken sun jonka jälkeen otan sun ja mun hampailla, kunnes sä huudat niinku vitun vauva. Söttää! Ja tiedätkö se sillan moottoritien päällä? Joo. Paskat pois sieltä. Mutta pointti on se, että Luna on tärkeä osa tätä meidän perhettä ja me ei hankiuduta eroa meidän perheestä. Me emme ole perheherra. Sä olet pomo. Me ollaan työntekijöitä. Sä kohtelet häntä niin kuin hän olisi joku ongelmallinen teini. Hän on enemmänkin niin kuin metriippuvainen koditon. Tuo on loukkaavaa. Ilman kodittomia mulla ei olisi puoliskaa iloa, mitä mulla on jo tässä elämässä. Nytkö puhumme perheestä? Voitko lopettaa törmäämisen muhun ja millien ulkona töistä? Come on, Muru, ei sillä ole niin väliä. Ootapa sekka. Mitä? Voitko antaa mulle voin, Muru? Toki, Muru. Vois on pilalla. En pilaile. Mikä on hauskaa, Muru? Aika hyvä sanonleikki, eikö vaan, Mili? Mitä? Miksi on meidän jääkaapissa? Mistä uneksit? Mä näin unia mun vanhempien murhauksesta. Mutta nyt mä haluaisin palata siihen. Virusta helvettiin, hänet mä valitsin, no Milli. Oot sä vittu kuvaamassa meitä? Lopeta sen tekeminen. En mä ymmärrä mitä haittaa siitä. Onko se jotain mitä sä et halua mun näkevä? Ei. Suun pientä vauvakyrpää? Mitä sä sanot ja mitä sä käyttänyt on ihan sopimatonta! Rauhoitu, Max, muuten sä saat taas paniikkikohtaukseen. Mä oon rauhallinen. Kyllä se siitä. Kuules, mä en tuomitse niitä tylsiä parisuuden juttuja, mitä te teette työn ulkopuolelle, joten älkää muakaan tuomitko. Oi, mä kyllä tuomitsen sua, herra. Aika paljon oikeesti. Max, hän on meidän pomo. Ei, Mili, sun mies on vaan, mitä mä sanoisin tän, vammane? Tuleeko mun haukkumisesta lapsellisesti sulle parempi olo sun surullisesta sinkkuelämästä? Oikeastaan kyllä. Ainut syy miksi sulla on vaimo, koska sä oot helppo käsitellä. Eihän oo vitun ämmä. Älä puhu reseptionistille, niin tuolla tavalla hän on herkkä. Niin vaan! Te ootte kaikki kusipäitä. Turpakin lapsi, on onnellinen, että sä pystyt todistamaan tämän. Tää yritys on täys sekasorto. Nyt me voidaan taas puhua mun asusta. Kukaan ei puhunut siitä. Sen takia mä yritän tuolla sitä puheenaiheeksi. Eikö se näytäkin hyvältä? Se on ollut literaalista helvettiä esittää halvan tunnutteet, että runkut ette tappaisi minua. Mut nyt mä haluun sitä. Mä haluun kuolla. Sä oot itse rakas ahne Pelle. Ja mä oon lapsi. Meidän pitäisi tykätä Pelleistä. Jopa pelottavista. Hei, nyt toi ei oo kovin... Jos mä halusin kuunnella rangatonta hintiä, mä vaan repäisin sun selkärangan pois ja menisin sunkaan Martta kerhoon. Hei, toi on mun puoliso. Toi on sun puoliso. Mä tiesin, että oot lutka. Mutta en tiennyt, että haluaisit kyrpää noin pahasti. Ja jos sä... Mitä? Mitä musta? Ei mitään. En puhu koirille. On kissa-ihminen. Vau, Mukso, sä oot kyllä aikamoinen mulkku. Joo, toi on kyllä totta. Ne on aikamoinen kusipää. No perkeleet tyypit, mä sain meidän asiakkaalta viestin. Oli koko ajan oikea kohde näköjään. Kuka? Hän. Mä... Kyllä, Meidät oikeesti palkattiin murhaamaan lapsi. sitä se sano. No Jeesus Kristus, Jumala taitaa olla olemassa. Tiedättekö, MP:llä yritin todistaa, että me pystytään tehdä mitä ihan kuka vaan voi tehdä. Niin kuin murhata. Mutta me täällä murhaajapalveluissa hoidellaan sun jälkeen jääneet asiat tai sun rahat on kokonaan poissa ja sä voit kirjoittaa meistä paskan arvosteluja ja me otetaan se vastaan, koska tää on helvetti ja ketään ei kiinnosta vittuakaan. Tiedättekö, vaikka tää Muksu olikin uhri, hän oli silti lapsi ja meidän pitää hoidella tämä loppuun kunnioittavasti. Onks kukaan nähnyt mun pientä kadonnutta poikaa? Ihan oikeet.
Ole hyvä!